Nyt tosiaan on meillä harvinaisia vieraita. Esitellään vielä kerran nämä eläimet. Tässä on Ulla-laama, tuolla fuksi ja alpakka. Ja vierailla on myöskin Pirkko Kivikari, laama- ja alpakkakasvattaja sekä toimintaterapeutti Joyce Collin Kajala. Ja siellä sitten fuksi ja alpakkaa pitelee Tommi Ylitalo. Hyvää huomenta ja tervetuloa. Kiitos. Miten näitä eläimiä lähestytään? Että näähän on tällainen helposti lähestyttävä, mutta miten saako näitä silittää? Joo, saa silittää ja rauhallisilla liikkeillä ja kaulasta mielellään silittää. Se on semmoinen kohta, mikä on niinku niiden semmoinen hyväilykohta. Mistä he pitää sitten, joo. Ja Ulla tässä ilmeisesti märehtii parhaillaan. Kun tämä... Joo, aamupala on menossa toiseen kertaan. Odottaa, Ulla. Joo. No niin. Näähän on siis terapiaeläimiä, että näillä on sillä lailla, nämä ei ole ihan tavallisia alpakoita. Ja mitä se tarkoittaa, että minkälaisessa terapiassa näitä voidaan käyttää? No, meillä on oma toimintaterapeutti, tämä Lissu tässä, niin se on tavallaan sitten terapeutista kiinni, että mitä se terapia oikeasti on. Sehän voi olla esimerkiksi rauhoittumista eläinten kanssa, vaikka ylivilkkaan lapsen rauhoittelemista, tai sitten se voi olla ihan kävelyä eläimen kanssa niin kuin liikunnan kannalta. Ei tarvitse Ulla näyttää sitä, mutta tai sitten se voi olla ihan esimerkiksi tunteiden käsittelyä ja itsensä peilaamista niin kuin ryhmään, että päästään niin kuin siihen jutun juureen sen eläimen kanssa. Että ihminen avautuu paljon paremmin, kun se voi myös käsitellä sitä omaa tilannettaan suhteessa ryhmään, kun puhutaan, että tarkkaillaan eläinlaumaa ja katsellaan, että mitä ajattelet, että tuon asema on tässä laumassa ja niin edelleen. Niin te olette käynyt esimerkiksi tämmöisissä vanhainkodeissa, palvelutaloissa vierailulla. Ihan siis silloin ei puhuta varsinaisesta terapiasta, vaan tämmöisestä niin kuin virkistyksessä käytetään näitä eläimiä. Niin minkälaista palautetta sieltä on tullut? Hirveän hyvää palautetta. Me oltiin viime viikolla Hämeenlinnassa tämmöisessä keinukamarihoivakodissa, niin siellä sosiaaliohjaaja sanoi, että parasta, mitä he on ikinä voinut tarjota näille heidän asukkaille. Että niin paljon sädehtiviä silmiä ja naurua ja onnellisia hymyjä ei ole koskaan nähty, mitä he on järjestänyt. Ja sitten sieltä kommentteja. Itse asiassa yksikin setä sanoi fuksille, että älä lähde täältä, jää tänne. Ja samoin sitten yksi toinen täti siinä, kun oltiin lähdössä, niin sanoi, että voitaisiko me alkaa keräämään kolehtia, että sitten kun Ulla vanhenee, niin se voisi tulla tänne vanhainkotiin meidän muiden mummojen kanssa. Niin. Mites Joyce, kun sä toimit toimintaterapeutti, että olette nyt syksyllä aloittanut varsinaisesti sen toiminnan, niin millaiset ihmiset hyötyvät esimerkiksi tämmöisestä eläinperusteisesta terapiasta? Kerro jotain konkreettisia esimerkkejä. Joo, no ainakin varmasti monenlaiset ihmiset voi hyötyä tässä. Se on ihan selkeä ja meillä on ollut nyt ihan niin kuin lapsista ikäihmisiin mutta mä voin kertoa, että mä käytän esimerkiksi työnohjauksessa, että mulla on semmoinen työnohjattavia ja yhdenkin kanssa käytiin sitten laumassa ja hän peilasi siihen sitten sitä työyhteisöä ja niitä rooleja niiden eläinten kanssa ja sieltä löytyi niinku niitä nostettavia asioita ja sitten se prosessi lähti siitä käyntiin ja sitten hän siirsi sitä positiivista minäkuvaa, mitä hän sieltä sai, niin sinne takaisin sinne työpaikalle. Ja sitten oli tämmöinen, mä voin kertoa semmoista toispuolihalvaus potilaasta, että tuli tänne talliin ja hän sai sitten ensimmäisen kokemuksen, miten vasaa syötetään tuttipullosta. Ja parasta siinä oli se, että kun hänellä on toispuolihalvaus, niin se ei oikein piti saada aktivoitua sitä yläraajaa, niin hän kun näki sen vasan, niin hän meni kyykkyyn. Että hän unohti sen oman niin sanotun vammansa ja hän oli siinä tavallinen kuin muutkin ja alkoi syöttää sitä vasaa ja sitten pitkin sitä terapiatuntia, niin hän nousi ylös ja sitten kun tuli toinen vasa, niin kun terve käsi lähti, niin mä huomasin, että yhtäkkiä se lähti se, mikä piti aktivoidakin, niin sormet lähti liikkumaan ja hän itsekin huomasi, että mitä hänessä tapahtui. Joo, annetaan Ulla liikkua, kerro niin, ja just se, että on tämmöistä ihan uutta ja uutta elämystä ja uutta kokemusta, niin se vaikuttaa siihen, että siellä meidän aivossakin tulee synapsia, uusia yhteyksiä ja sitten se tulee tämmöisiä uusia asioita. Ja sitten mä oon käyttänyt lapsiinkin, että on tämmöinen, että on staattisen tasapainon ongelma, niin jo pelkästään se, että lapsi laittaa ruokaa siihen kippoon ja sitten lähtee kävelemään ja syöttää sitä eläintä, niin tulee automaattisesti harjoiteltua sellaisia ja hän on silti motivoitunut. Kyllä. Miten harvinaista tällainen laamoilla, alpakoilla tehtävä terapia on? Kuinka uutta tämä on? No, tämä on nyt ihan tosi uutta. Mä oon varmaan ainut ja ensimmäinen, kun teen tätä nyt täällä meillä Suomessa. USAssa varmaan on. Mitä? Niin. Joo, ulkomailla on enemmän laamaterapiaa ja laamojen laitoskäyntejä on ollut kyllä pitkään jo esimerkiksi Amerikassa.
mutta tämä on nyt ihan Suomessa uutta ja Euroopassakin aika uutta vielä. Ja täytyy kehastaa, että Ruotsia edellä ollaan. Että me viime keväänä myytiin 2 eläintä, 1 alpakka ja 1 laama Ruotsiin terapiaeläimeksi ja niiden kanssa aloitettiin nyt Ruotsissa, siis jälkikäteen. Mistä te oikein saitte sit idean ylipäätänsä? Teillähän on ollut näitä jo vuosia näitä laamoja ja alpakoita, niin mistä te saitte idean? Saako muuten käännettyä tänne? Joo, kokeillaan. Niin, mistä te saitte idean tästä terapiatoiminnasta nimenomaan? Kyllä se oli, että kuultiin ulkomaalaista kasvattajilta ja sitten netistäkin, että näiden kanssa tehdään terapiatyötä. Hänhän nyt on niin. Ja sitten me hoksattiin, että meidän eläimet, me ollaan pienestä asti ja siitä asti, kun me ollaan ruvettu kasvattaa niin eläimiä, niin kiinnitetty uskomatonta kyllä niin hyvään luonteeseen huomiota. Ja ajateltiin, että meidän eläimistä voisi löytyä sellaisia, jotka koulutuksen jälkeen olisi terapiatyöhön sopivia. Joo. Minkä vuoksi nimenomaan nämä eläimet mielestäsi sopii just tämmöiseen terapiatoimintaan? Siinä on montaa hyvää puolta, vaikea mennä sanoa, mutta jos nyt katsotaan esimerkiksi fuksi on sopivan kokoinen. Katsotaan nyt fuksia, niin saa olla rauhassa siellä. Niin fuksi, niin alpakka on tämmöinen spontaanisti kontakti ottava silmien kautta ja sillä läsnäolemisella. Ja ne on hyvin läsnäolevia ja laumatietoisia ja ryhmätietoisia. Et jos siihen laumaan menee, vaikka masentunut ja uupunutkin, niin nämä ottaa sut siihen. Sä voit olla tulla siihen ryhmään mukaan tai olla tulematta. Ne ei odota mitään semmoisen olemisen tilaa. Ne on hirveän rauhoittavia ja semmoisen positiivisen latauksen. Nämä katsoo silmiin, mitä oikeasti ne odottaakin, että katsotaan silmiä. Eikö näin ole, Tommi? Ja sitten ne on pehmeitä. Kyllä. Kestohymy huulilla. Kerro vähän vielä, sä tuossa jo kerroit pikkasen siitä, että miten burnoutista, uupumuksesta kärsivä ihminen vietiin sinne alpakkalauman keskelle. Joo. Mitä siinä niin kuin sitten tapahtuu? Kerro ihan. Hän meni siihen ja yhtäkkiä mä huomasin, miten hänellä niin kuin, hän olisi vähän aikaa ja ihasteli ja hän niin kuin rauhoittui. Hänellä niin kuin lähti se hartialinja ja koko keho rentoutui, hengitys tasaantui. Ja se oli yllättävää niin kuin mulle, kun mä niin nopeasti näin sen reaktion. Ja sitten hänestä tuntui, että tuli semmoinen niin kuin hiljaisuus. Ja sitten hän huomasi, että ensin hän kyllä sanoi, että mitä nämä odottaa multa. Mä sanoin, että ei ne odota sulta mitään. Ja yhtäkkiä hän tajusi, että ei nämä vaadi multa mitään ja mä saan vaan olla. Ja just se semmoinen, että on paikka, missä voi vaan olla. Että ei aina tarvitse suorittaa. Niin, tuossa aikaisemmin, kun puhuttiin, niin sanoit, että näissä eläimissä on semmoinen vahva läsnäolon tuntu. Kyllä. Mitä sillä niin kuin tarkoitit? No mä tarkoitin just sitä, että siellä näiden kanssa, jos lähtee yrittämään väkisin jotain, esimerkiksi jos mä lähden nyt pyrkimään tätä kohti ja yritän, että tuu nyt mun luo ja tehdään niin kuin mä sanon, niin nämä lähtee mieluummin poispäin. Mutta sitten kun sä meet siihen laumaan mukaan, niin ne hyväksyy sut ja tulee sun luo ja ympäröi sut. Se on sellaista... Mitä mä sanoisin? Sellaista, että ei sitä voi niinku tunnistaa. Sen voi melkein käsin tunnistella sen läsnäolon. Joo, sen voi sanoa, että kun nämä eläimet on tullut tänne studiolle, niin me kaikki ollaan hymyilty koko ajan, että joku vaikutus on sillä. Toivottavasti me saadaan sinutkin sieltä kuva, koska mä haluaisin kysyä sellaista, että kun te olette käynyt siellä vanhusten parissa, niin sanoit aikaisemmin, että kukaan ei ole pelännyt. Nämähän on kuitenkin aika isoja eläimiä verrattuna, kun on tehty tämmöiseen niin kuin eläinperusteista terapiaa ja virkistyskäyntiä esimerkiksi koirien kanssa, niin näitä eläimiä ei kukaan pelkää. Mistä luulet, että se johtuu? Kyllä mä luulen, että se on se ilme, kun ne on niin perusystävällisen näköisiä, isot ystävälliset silmät ja ne käyttäytyy rauhallisesti just semmoisessa tilanteessa, kun mennään vanhaan kotiin. Ja mä oon itsekin sitä miettinyt, että sehän on oikeastaan aika, voisi olla uhkaava tilanne, jos sä istut itse vaikka rullatuolissa ja tämmöinen iso eläin tulee ja nuuskii, mutta ilmeisesti sen olemus on niin ystävällinen, että kyllähän tietysti joskus on joku sanonut, että pelkää isoa eläintä, että tietenkään silloin ei tupata sinne, mutta perusajatus on ollut kyllä, että nämä on niin kuin luokse kutsuvia, että niihin halutaan tutustua. Onko ketään sellaisia, tai onko yhtään sellaista tapausta, että ei ole halunnut? Että... On niitäkin. On. Oli siellä vanhainkodissakin siellä ryhmässä, oli istu nurkassa sitten joukko, heidän annettiin olla siellä ihan rauhassa, kun ei mikään ole niin kuin pakkoa. Ja he nautti siitä, että muut sai seurata ja katsoa ja ottaa kontaktia. He sai sitten siitä omansa. Et se on, kukin saa tarpeensa mukaan aina. Niin nämä laamat on nyt ollut aika paljon esillä. Ullahan on itse asiassa aikamoinen julkis. Hänhän on esimerkiksi mainoksissa esiintynyt ja muutenkin laamoja on ollut esillä. Mutta tämä terapiatoiminta ei välttämättä kovin monelle ole tuttu, mutta oli puhetta, että tässäkin on, että se on niin kuin selvästi herättänyt kiinnostusta. Joo, kyllä.
Kyllä mä oon huomannut sen, että otetaan kontaktia paljon enemmän, kysytään siitä ja uskon, että on lisääntyvässä määrin. Onko sinulle tullut esimerkiksi kyselyjä kollegoilta tai näin pois? On. Kollegat on tosi kiinnostuneet ja on käynyt jo katsomassakin ja yhdessä pohditaan erilaisia, niin kuin, että miten tätä voidaan käyttää meidän ammattikunnassa. Niin. Nyt mä haluan kokeilla myöskin tätä fuksin silittämistä. Tätä pitää siis tällä rauhallisesti lähestyä. Palkitaan fuksi hienosta käyttäytymisestä silityksillä. Näin. Ja nyt meillä taitaa olla aika siirtyä uutisiin, kiittää teitä ja ennen kaikkea Ullaa ja Fuksia.